Mä rakastan elämää. Elämä on ihanaa. Kun on kokenut kaikenlaisia kokemuksia elämässä, on oppinut arvostamaan jo elämää. Kaikki pienet asiat tekee iloiseksi elämästä. Tytär saa kokeesta hyvän numeron, niin mama hehkuttaa niin kuin, jee. Tai jos mun kehitysvammainen serkkuni soittaa mulle, kun hän on oppinut käyttämään puhelinta, niin se on niin kuin, siinä itketään sitten, kun se on niin ihanaa, kun on oppinut uusia asioita. Tykkään koko tästä paketista vihdoinkin. Ehkä kaikkein eniten tykkään jenkkakahvoista. Mä olen vihdoin saanut jenkkakahvat itselleni tänne. Ne on niin kuin, olen äärimmäisen onnellinen niistä. Tässä kehossa on hyvä olla. Mä viihyn tässä kehossa. Tää on oikein kiva. Siksi mä tykkään pitää huolta siitä. Hoitoainetta käytän ja sitten sitä Doven sitä hiusnaamioa käytän. Ja se tekee semmoiseksi ihanan pehmeäksi saunan jälkeen, suihkun jälkeen. On semmoinen ihanan luonnollinen tila. Semmoinen. Tässä tilanteessa, just tässä tunnen itteni äärimmäisen kauniiksi. Minä teen edelleen joka aamu sitä, että mä katson sinne peiliin, kun pesen hampaita tai jotain, kun herään menen sinne. Sanon, että huomenta Susku, ihana aamu, minä rakastan sinua. Olet kaunis tänään. Aito kauneus menee syvemmälle ja se lähtee ihmisen täältä sisältä. Se, mitä sinä olet täällä sisällä, se on se kauneus. Ja se tulee ulospäin, se näkyy ulospäin. Olen Susanna. Olen aidosti kaunis, niin kuin sinäkin.